Niin, sarjassamme on kypärähaala. Kyllä on lujaa tekoa, ei hajonnut. Ei tullut jälkeen. Vähän kovempaa vielä. Tästä ollaan nyt kyllä se kiinni. Ei sitä päässä viittis pitää tuossa. Pinta halkesi. No niin. Mikä se kuulee askel? Joo. Ui saata! Hyvä se on, se on nähty. Kyllä 80-luvulla saatiin tehdä. Se on ihan muovikypärä tästä, ei olla siitä. Muovia. Leukasuojus voi olla aina mikä ei kestä myötä. No vetää se siihen. Mutta mitenkään sen tukisi kaikkein parhaiten? Menee niin lähelle maata, että pian maapöydä. Mä nostan vähän päälle enää toista kertaa. Ohi! Alkaa se vähän ole kurmootettu kypärä. Tulos 8-luvun kypärä ei kestä lyvän lekalla sisään. Pannaanko tori? Mä haluun videolle, kun se menee päreiksi. Ei tuo, ei mene päreiksi. Sisukset tulee pihalle. Saatana, se on kyllä kestävää eteen. Nyt se mahtuu paremmin päähän. Jes. No se vittu kun ei kypärää. Kestävää on. Mutta tuliko se halkeamaan ollut? Ei. Tuli tuohon päähän. Tapantua. Tässä vai vissi olla hyvä mennä kauemmas. Turussa autossa sisällä. Niin. Ei hajonnut. Ei oo, se on alla suoraan siinä. Ei pysy. Pidä siinä! Kyllä se aika matalaksi menee. Se perkele, kun ei kypärät hajoa nykyään. Tuliko sen mitään? Ei. Kyllä mä laisin vekkiä. Joo. Ei mitään. Kestävä se perkele. Se on. Mikähän se nyt on seuraava vai? Tässä kiila. Varsikiila. Mulla on tuo selkä vähän huono. Ei saa täyttä tehoa irti tästä, mitä sitä voisi. Tuliko siihen mitään? Kyllä se vähän meni jo läpi. Pieni tommonen.
Tuli nyt. Alkee jo. Alaskee jo. Pönkkäkin ajoo jo. Menetti meni pois. Ei, se menee sitä enää läpi vaan. Nyt se teki kunnon vekki. No nyt tuppaa jo. No niin. Hieno kala. Se on kun lapset ei osaa käyttää kiinni. Osaa se paksua muovia, se on Oh. Mitähän tuo? Tuo meni. Karhu! Fiksumpi väistä. Nyt kun kato, lavastetaan tilanne sille, että pannaan vaikka topipatkon päähäs ja sitten se kirves mukaan siihen. Niin tässä iskä vähän kokkeili. No niin. Tapappa toi paarma tuossa mun käsivarresta. Juho, tapa se paarma. Seuraava. Sitä et riko. Se on hyvä kypärä vielä se. Onko se muovaa kuitenkin? Ei meina pudota. Irtos. Repeesihän se. Nyt se halkesi. Joo. Nyt tuli reikä. Kyllä, halkesi. Ei tosin kunnon vekki. No, en tiedä, voisiko tota laskea